Hauskaa joulua. Mukavaa ja rauhallista joulua. Hyvää joulua. Luonnikasta joulua teille kaikille. Hyvää joulua. Iloista joulua kaikille. Hyvää joulua. Oikein hyviä pyhiä ja onnellista uutta vuotta. Hyvää joulua. Hyvää joulua kaikille. Merry Christmas and Happy New Year. Hyvää joulua ja lähimmäisen rakkautta. Rauhallista joulua kaikille. Hyvää joulua SC-faneille. Kaikille S-kannattajille oikein hyvää joulua. Hyvää joulua kaikille S-faneille ja kaikille muillekin. S-tönskar alla kuju. Oikein hyvää joulua koko S-perheelle. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Joo, hyvää joulua kaikille S-faneille ja meidän tukijoille. Jaahas ihmiset, se on taas joulun aika ja joululahjojenoston paikka. Älkää turhaan murehtiko niistä. Tämä pitäisi olla sitä vuoden aikaa, kun saadaan rentoutua ja ei muuta kuin hyvää joulua.